Täten voidaan todeta, että Kiljuset ovat syyllistyneet seuraaviin laittomuuksiin. Koiran anastus, laiton myyntitoiminta, raitio- ja tieliikenteen häirintä, hälytysajoneuvon anastus sekä esiintyminen poliisipäällikkönä. Mitä sä toivot synttärilahjaksi? Mä toivon, että me kaikki lähdetään yhdessä Linnanmäelle! Jos oikein ymmärsin, niin olemme täällä. Vai olemmeko sittenkin täällä? Tämä on valtava häiriö. Presidentti valmistautuu tärkeään valtiovierailuun. Missä pojat? Ei hätäännytä. Tälle on varmasti joku hyvä selitys. Ai miten kätevää. Nyt te ette enää jää jälkeen. Kiljusia ei voi päästä Linnanmäelle. Se on mahdotonta yhteiskuntarauhan kannalta.